Kiikoisen videon. Joo, mikä kun ensin joo. Tommi on Kikon videon. Kiikki kommille. Kiikas kommi. Hei, nyt läpyt. Kiitos kommille, kun aika hyvä. Oh! Tommi, sinun pitäisi vähän kävellä siihen lähemmäs. Käänny. Hyvä suuntaan. Nyt takas. Nyt eteen. Eteen ja käänny. Käänny. En tiedä minne mä haluan mennä, mutta mä voin ajatella. Käänny koko ajan. Vai. Joonaka! Liikko aukoon, mä sain juuri tänään. Wow, sua vieskä! Se. Tommi, katso! Mä oon meskö auko. Ja mä vaikka se palas ajaja ikinä. Oh yeah! Sä oot aika paras. Ajaja. Alkaa! Iso aukko kuulee! Joo, kuulee iso aukko. Kuulee iso! Joonaka, lähde Niko! Aja! Nopi. Liiku oikein! Akku loppu! Loppuko akku? Anna minun kokeilla. Tee sä kameaska. Joo. Thank you. No. Loppuuko se akku? Liikkuuko käännokunkua? Fail. Ei liiku. Kova. Akku on loppunut joku. Akku loppui. No kun käy